Moi. Putinin rikollinen sota Ukrainaa ja Ukrainan kansaa vastaan jatkuu. Kun ei pärjätä sotilaille rintamalla, pommitetaan siviiliasumuksia, pommitetaan energialaitoksia, murhataan siviilejä. Niille, jotka edelleen puolustaa Putinin suorastaan harhaisia puheita ja perusteluja, niille mun mielestä pitää sanoa, että peruskysymys on tämä. Mikä oikeus Venäjällä on hyökätä naapurimaan kimppuun? Mikä oikeus silloin ryövätä sieltä 4 maakuntaa? Mikä oikeus silloin liittää ne itteensä? Ei mitään. Ei mitään oikeutta. Kaikki tuki Ukrainalle. EU:n huippukokous jatkuu parhaillaan, ollaan siis perjantai-iltapäivässä, ja siellä Suomi ajaa sitä, että myös muut unionin maat, myös turistimaat, Kreikka, Espanja, ottaisivat käyttöön sen, että venäläisturisteille ei myönnetä viisumia. Toivottavasti tämä hanke etenee. Kaiken kaikkiaan Suomi ei ole kovin hyvin onnistunut tässä EU-vaikuttamisessa. Täällä eduskunnassa tänään perjantaina kuumentaa tunteita se, että unionin piirissä valmistellaan niin sanottua ennakollistamisasetusta, eli suomeksi sanottuna asetusta, jolla pyrittäisiin museoimaan Suomen metsät. Kun isoimmat Euroopan maat on aikanaan jo omat metsänsä tuhonneet, niin nyt, jotta voitaisiin luontokatoa hillitä, niin nyt sitten Suomen metsät pitäisi ennallistaa 70 vuoden taakse, eli museoida. No, tämä maksaisi Suomelle 1 miljardin, ja tietystikään suomalaiset metsäomistajat ei tämmöistä museoimista voi hyväksyä, eikä Suomi tällaista voi hyväksyä. Kuitenkin hallitus on näyttänyt tälle vihreätä valoa, ja tänään perjantaina eduskunnassa, talousvaliokunnassa, jota Sanni Grahn-Laasonen johtaa, saatiin kokoomuksen näkemys läpi. Sitä tuki itse asiassa sekä kepu että demarit, että Suomen pitää suhtautua kielteisesti tällaiseen Suomen metsien museoimiseen. Kovin hyvin valitettavasti Suomi ei ole tällaisessa EU-ennakkovaikuttamisessa muutoinkaan onnistunut. Kun Marinin vasemmistohallitus, jossa kepu on siis apupuolueena mukana, epäonnistuu näin selkeästi jopa suomalaisen maa- ja metsätalouden puolustamisessa, ei ole ihme, että kepun kannatuslukemat huitelevat tuolla 10% pinnassa. Mestari selittelijä Annika Saarikko, joka on loistava selittelijä, niin hän on eri medioissa nyt sitten kertonut, että mistä tämä kannatuspudotus johtuu. Saarikon selitykset on sinänsä varmaan hyviä. Hän nimittäin sanoo, että keskusta edustaa ei-vasemmistolaista Suomea. Mun nuoruudessa puhuttiin ei-sosialistisista puolueista. Sitten hän kertoo, että keskusta on koko Suomen puolue, että sille varmaan on arvostusta, aivan kuten kaikki muut puolueet ei olisi koko Suomen puolueita. Ja sitten hän sanoo, että nyt kun sota riehuu Euroopassa, ei tarvita kansaa jakavia, vaan kansaa yhdistäviä puolueita. Aivan kuten kepu muka olisi joku erityinen sillanrakentaja suomalaisessa politiikassa. Eli hyviä yrityksiä hyviksi selityksiksi Saarikolla riittää. Mutta kun se perusjuttu on tämä. Marinin vasemmistohallitus tekee hyvin vasemmistolaista, jopa vasemmistoliittolaista talouspolitiikkaa. Eli rahaa laitetaan kaikkeen mahdolliseen hyvään ja velalla, velkaantumisvauhdilla, velan määrällä ei ole mitään väliä. No on kai se nyt selvää, että kun kepun kannattajissa on paljon yrittäjiä, maatalousyrittäjiä ja muita, jotka ymmärtää liiallisen velkaantumisen vaarat, niin miten he voisivat kannattaa kepua, joka
on, kuten sanottu, tämmöisenä pönkäpuolueena, apupuolueena hallituksessa, joka tekee talouspolitiikkaa, jossa velalla ei ole mitään väliä. Tämä on se selitys, kannatus Alholle. Ja sitten kun Saarikko sanoi, että niin, mutta jos ei Kepu olisi hallituksessa, niin asiat olisi vielä huonommin. Hei Annika, ellei Kepu olisi hallituksessa, niin ei tätä Marinin vasemmistohallitusta ja sen huikeeta velkaantumisvauhtia olisi olemassakaan. Hei, ette kai te syönyt kaikkia munkkeja? Vielä Al-Holista. Kuten hyvin muistatte, Suomi teki kaiken voitavansa tuodakseen sieltä suomalaislapset turvaan ja toi samalla kyllä myös heidän äitinsä. No nyt sitten, viikko sitten suunnilleen, YK Viisas komitea antoi Suomelle huomautuksen, että kaikkia suomalaisia lapsia ei ole sieltä onnistuttu pelastamaan. En kyllä tällaisia huomautuksia paljon osaa arvostaa. Suomihan on tehnyt kaiken voitavansa. No, onneksi tuonne TV-uutisiin ilmestyi sitten kansainvälisen oikeuden professori Outi Korhonen, joka sanoi, että nyt ei selitykset riitä, ne lapset on tuotava sieltä. Okei, jos tilanne on tämä, ettei tarvitse välittää siitä, että nämä lasten äidit ei halua sieltä tulla pois, eikä näiden lasten tulevan sieltä pois, niin tarkoittaako nyt kansainvälisen oikeuden professori, että meidän pitäisi lähettää jotain kommandoja sinne hakemaan niitä lapsia, kun silloin aikaisemmin sanottiin aina, että sieltä ei voida lapsia pelastaa ilman, että samalla tuodaan nämä naiset. Ja nyt kun nämä naiset vastustaa, niin nyt sitten näköjään kansainvälinen oikeus ainakin tämän professori Korhosen mukaan ja ehkä YK-komitean mukaan on sitä mieltä, että väkisin pitää ne lapset sieltä tuoda pois. En arvosta tällaisia kommentteja, en komitealta, enkä professorilta. Suomi on kaiken voitavansa tehnyt. Moikka!